Moikka! Tänään pitäisi lähteä käymään tuolla Pirupesässä ja sit mulla on mielessä noi Vittingikaivokset. Mennä tämmöiseen raudan teemalla tää päivä ja katsotaan sit millainen majoitusvaihtoehto löytyy. Täällä on hyviä luontopolkuja paljon. Niin mä en enää muista paikan nimiä, mä kerron eteen myöhemmin sit klipis kun mä ajelen, mut lähdetään nyt sillä liikkeelle, että kauppaa hakee ruokaa. Metsäpalovaroitus on päällä, niin me ollaan retkikeitiruualla ja pannulla. Tossa nuo valmiiksi. Rinkka jo pakattu mulla. Siellä on pussit ja keittimet kaikki ja muuta tarvi tehdä kun lähtee suorittamaan. Pihalla näyttäisi olevan semmonen tosi mukava kesäkeli, ei liian kuuma, 20 astetta luvannut, niin katsotaan mitä saadaan aikaa. Lähdetään pakkaa ja ulko-oves pihalle. Justi ajoin nyt tähän Seinäjoen Sittarille. Mitäs mä voisin lyhyesti kertoa Seinäjoesta? 67 000 asukkaa kaupunki, Etelä-Pohjanmaan maakunnan keskus, about 80 kilsaa Vaasasta itään. Oho, nyt meni käsi eteen, ei noin. Tää on semmonen 1868 perustettu kunta ja kaupunki sit 1960. Henkilökohtaisesti, perkele taas toi käsi. Henkilökohtaisesti en hirveän monta kertaa elämäni aikana ole käynyt merikarviaa pohjoisempana täällä Pohjanmaalla. Enemmän tullut käytyy kyllä tuolla Varsinais-Suomessa, Pirkanmaalla, Keski-Suomessa. Mutta ei tän Pohjanmaalla oikeastaan ollut ikinä mitään asiaa, eikä tää pohjoisessakaan käy, niin ei tää sillä matkavarrellakaan ollut. Et kaikki tässä kesäajan on hirveän uutta ja täytyy enää viikonloput käyttää tähän, että matkustelee ja tutustuu tähän, voisi sanoa, maalaisimpaan Suomen lääniin, jos vielä puhutaan lääneistä. Se mitä tästä nuo fiilikset kuukauden ajalta, niin Pohjanmaassa on hyvällä tavalla semmonen menneiden aikojen kaiku, että sitä maalaisromantiikkaa, ei kauheasti sitä lasiseinäkerrostalo arkkitehtuuria, rakennelmaa. Tää on semmonen mukava nostalginen tuulahdus. Kaikella kunnioituksella, en missään nimessä moiti, että olisi jotain takaperosta. Ei, missään nimessä ei. Ihmiset mukavia ollut, kehe täällä tavannut paikallisia, lähinnä töiden merkeissä. Ei tästä ole kyllä yhtään huonoa sanottavaa, että jos sen ois Satakunnasta, niin ei tää niinku huono paikka olisi missään nimessä. Et ehkä pieni pala sielua on täällä Pohjanmaalle jo jäänyt, et tehnyt sillai oma uniikilla tavalla hirveän hyvä vaikutuksen. Mut mä en nuolla enempää kehu tätä Pohjanmaata, vaan lähdetään suuntaamaan tonne Sittari-osastoon. Katsotaan millaista pihviä täältä löytyy ja millaista ävästä, että mitä me syödään sit tässä reissun päällä, kun sen aika tulee. Kun katsoo tätä taivasta, niin nää on niitä hienoja hetkiä, kun on onnellinen siitä, että on kesät Suomessa ja nauttii tästä luonnosta ja vihreydestä. Kyllä on sinivalkoinen olo nyt kun ajelee, ei voi muut sanoa. Matka jatkuu nyt 58 kilsaa tähän suuntaan, niin oon nyt ajamassa etelää päin Seinäjoelta. Raportit jatkuu. Ehkä sosiaalisesti hyväksyttävämpää on sanoa, että mä oon onnellinen, että mä synnyin Suomeen. Verroten mä alkaisin luettelemaan, että mä oon onnellinen, että mä syntynyt maahan,
Tiedätte kyllä. Jonkin verran tätä liikenne tuntuu puskevan iltapäivästä. Oiskohan väki menossa tonne vastakkaiseen suuntaan kuin minä, eli festarikansaa ja katsomaan vähän esiintyjiä. Itellä ei ole mitään haju, mitä siellä on. Mutta käsittääkseni provinssirokki on ollut historiassa ainakin se Suomen festarikesän avaava suurfestivaali musiikissa, jos näin voisi asiaa ilmaista. Korjakkaa toki, jos mä oon taas väärässä, kun vuodet muuttuu ja festarit muuttuu ja niin edespäin. Every word you said, built a smile you'd never keep, priced your soul and sold it cheap. You crafted edges smooth and neat, filed down the parts that felt too deep, taught your heart to fit the mold, shaped for hands that buy and hold. Step right up, take a peek. Nyt on saavuttu tänne Pirupesälle. Täällä on tämmöstä mukavaa mäntykallioa. En tiedä onko Pohjanmaa korkea kohta. Ei tähän nyt hirveä kiipeäminen ollut, mutta toisaalta rimakin on aika matala. Mut mennään katsomaan ton itse reikää, mitä sieltä löytyy. Let's go! Suuntana tuo. Aika makea reikä. No minä tuun alla, mutta mä tuun takapuoli ees. Vielä matkaa alaspäin aika hyvin. Ne ketkä tietää, niin katsotaan löytyykö se täältä. Vois muuta pistää ihan. No ei joo. Huono idea yhtään. Jos tekin on tuolla. Onko tää Pohjanmaa korkea kohta? Ei varmaan, kyllä varmaan toi. Tässä on vielä tämmönen hyvä kuva noista portaista on alaspäin. On kyllä ihmeellinen paikka ja tuli käytyä sit tuollakin kurkkaamassa. Näkyy hyvin pelkkää mettää ja pari tuulimyllyä. Et ei täältä Suomesta se mettä kyllä lopu kesken sitten mistään. Ehkä kaupungeissa, mutta täälläkin nämä Pohjanmaan kaupungit on aika hyvin metsittyneitä. Et puita on ahkerasti vähän niinku melkein joka kadulla. Verraten vaikka näihin muihin isoihin kaupunkeihin, niin maanläheisyys on täällä kyllä tosi vahvaa. Tästä menee kuulemma tämmönen hiukan yli kilometrin pituinen rengaslenkki, niin mä heitän hupparin nyt rinkapäälle ja lähden kiertämään sitä. Let's go! Lähetään sitten, täällä on tämmönen kilometripolku, niin pitäisi olla tämmönen janaja ympäri, niin toi yksi näytti päättyvä maastokartassa tommosen vuorelle, niin käydään tsiigaa se. Tuossa on evästä hyvin mukana ja offi unohtu. Vähän itikoit, mut ei anneta se haitata meidän nautintoa. Etitään vaan hyvät reitit.
jatkuu. Teilläkin oikeastaan näyttää tämä, eli tästä kävellään eteenpäin, niin about tossa on sit se päätepiste, niin käydään kurkkaamassa ja sit tuossa tulee vähän korkeuseroa tuossa ympärilenkissä. Mut kyllä tää aika hyvin näyttää sit, mistä näitä polkuja menee tää maastokartta. Kauhea ötökkä. Tää pääsee suoraan Juustoportillekin, menee joku reitti tossa. Paikallinen opas kertoo. Kannattaa aina kysyä paikallisin, ketkä näyttää siltä, että haluaa keskustella, niin saa hyvät tipsit. Päähän, kun mä tunnen, miten noi itikat syö mun päätäni tuon verkkolippiksen läpi, että täällä on jotain paarmoja sit aika paljon. Katsotaan tästä. Polkureitti. Niin tossa toi keskikylä, niin se Kolin luola, se kuulostaa hyvältä, näyttää oikea, niin mennään kurkkaa tuo itse asiassa. Oisko täällä nurkatakana vähän luolatynkää? Onkohan se täällä? Mä en kyllä tonnalla ryömimään. Kai tää luolasta menee. Aika makea. Huhhuh. Polku vaan pienenee, mut kyllä kartassa luki, että täällä olisi niinku reitti johonkin. Kuten nokkelimmat huomaa, niin mä kävelin reitistä aika reilusti väärää suuntaa. Ei se mitään, mennään polkua pitki takaisin. Näin voi käydä joskus. Nyt ollaan aika aukealla. Joku on täälläkin ollut oma elämän voimamies ja tuonut renkaa. Jumalauta näitä parmoja jo. Parempi pysyy liikkeessä. Saattaa mikkiä kuulla. Pörinä on kovaa. Mä oon ötökkämagneetti. Aika kääntyy takaisin autolle ja etsii joku tuulisempi paikka. Tänne ei pistä leiriä, se on varma. Eikä mulla rinkkaakaan mukaan tähän. Pelkästään juomista. Mennään Skodalle paistaa makkarat. Ja sitten lähdetään Piruvuorelta seuraavalle etapille seuraavaan kohteeseen. Etapille seuraavaan kohteeseen. Noniin. Täältä on tämmönen kiva pieni kota, niin tässä on hyvä tehdä valkeet, niin ensimmäinen ruokailu on noin Lärvisen makkarat. Noin, nyt on makkarat syöty kodassa ja ollaan viileessä autossa.
Tuli aika lämmin tuolla kodassa, kun pihalla on se 19 astetta, niin mulla on nyt osoite pistetty tonne Kalajärve-tiellä. Mä menen sinne järvenrannalle. Siinä on tästä 43 kilsaa ajomatkaa. Tää reissu on vähän erilainen, mitä mä tavallisesti teen. Tänään mennään paljon autolla paikasta A paikkaa B, mut vähän erilaista. En oo itekään tällaista autopoukkoilureissua ennen tehnyt, niin nyt tehdään. Pistetään tommonen timelapse pyörimään tästä ajoreissusta. Simpsala pimpsala pim! You didn't need to say too much. A gentle tone, a kind of touch. Not through hands, but through the line. Still something made the silence shine. It started slow, no script, no game. Just simple words, no need for fame. A smiling tone, a thoughtful pause. And somehow that just gave me cause. No filters, masks, or perfect scenes. Just honesty in between. We spoke like waves across the blue. And every word felt calm and true. Didn't know what we would find, but I kept hearing something kind. No need to push, no race to run. Just warmth beneath the rising sun. You're more than a voice, you feel like peace. Like quiet mornings that never cease. No screen can hide the light you send. It reaches through, it doesn't bend. You're more than a voice. Tuli nyt tähän Kalajärve camping-keskukselle katselemaan vähän millas täällä on ja löytää sitten itselleni joku hyvä leiripaikka tästä makeen veden ääreltä. Katsotaan mitä löytyy. Mä painelen vähän kauemmas tosta ranta- ja niin sanotusta kansa-alueesta ton syrjempää kattoo leiripaikan, et saa rauhassa. Tämä alue mulle olisi aikalainen semmonen maapäällinen helvetti. Mitenkään heitä mollaamatta, mutta ei ole minun cup of tea niin sanotusti. Mulla se on tuolla edessäpäin. Eli olisi toi saarikin aika makee, jos sillä vaan pääsis. Mut siihen nyt ei tällä reissulla oo mahiksia. Ja täällä on joku keikkajuttukin illalla, niin kuin tuolta takaa olevasta äänessä saattaa kuulla, niin mä painan ihan mielelläni tänne peremmälle. Tehdään leiri tonne reilu matka päähän mettään. Telttapaikkahan tuolta alue maksaisi 10 €, mut mä en välttämättä bilettäviä karavaanareiden kanssa haluu viettää yötä puhumat siitä, mä haluaisin nukkuakin, niin patikka jatkuu. Nyt aletaan lähestyä tätä erämökkiä. Enemmän tää näyttää kuin joltain ladolta. Voi ole, mun tarvii mennä laavulle. Ei tää nyt näytä ihan priimukselta. Kurkataan. Tuolta mä tuli. Meitä voi olla se.
On tää. Vaikea vaan uskoa. Kaivo, well. Ja täällä on pannukin, niin mä saan tehtyä pihvit. Tai pihvin. Täähän on ihan täydellistä. Mä pistän tähän leiriä, tuon palkeen ja... Miksi mä en oo syötä tässä? Tarviiks mulla teltas? Ei välttämättä. Mä menen kusella. Siellä paistuu pihvi. Mä kokeilin ensin saada hella vetämään, mutta siitä ei tullut kyllä sit lattaa eikä paskaa. Ei sit mitenkään lähtenyt, vaikka mitä kikkailin. Työns vaan savuja sisällä, niin onneksi anta vaihtoehto B:tä Jetboili, niin tällä homma hoituu. Ei tarvii arpoa. Nyt on sopivismääri syöpötelty ja kokkailtu. Aika vähän huilailla kelloa. Mitä ei kello, kun askeleit on 13 000. Ei nyt mitään hirveä paljon tähän päivään, mutta on tästä päivä ollut reissussa. Mä en vielä pohdi, että jääks kylmä tähän varmaan jää yöksi. Jäänmä. Toisaalta mä en siellä ollut teltas, mutta toisaalta se on niin helvetisti ötököitä ja mulla ei ole offia mukana, niin mä jään ennemmin tähän mökkiin sitten. Ja huomenna sit kierrätäs pienen lenki ja lähden sit autolle ja kämpille Seinäjoelle. Ihan kiva tämmönen viikonloppureissu tällä kevyesti. Tietenkin helteiden aikaan tulee vähän otettua kevyemmin. Mä tykkään enemmän talvireissaamisesta. Mut katsotaan, jos mä vielä keksin jotain sanottavaa myöhemmin.